Nonni. Nyt siihen tuli joku vika. Joku laakeri piti semmoista ääntä, että tuossa sanotaan 5 kilometriä ennen tätä napapiiriä, niin kun pakkasta on varmaan joku 20 tässä näin. Ilman sähkövisiiriä ei pystyisi ajamaan, niin ei näkisi mitään. Niin alkoi pitää hirveetä ulinaa tuo. Nähtävästi kytkin tai sitten tuo laturin laakeri, mutta mä panin valot pois siinä, ei vaikutusta. Vähäisin kierroksia, ei vaikutusta. Ja sitten se vaan ulisi. Mä että no, kun ei kierroksetkaan siihen vaikuta, niin se voisi olla sitten laturin laakeri tai joku tämmönen, mutta no, kun tulin tohon risteykseen, sitten se tärinä siinä oli tämmönen näin, kun siinä oli sitä pyykkilautaa, niin siinä sitten se lakkas se ääni. Mut katsotaan nyt tuolla ikkunassa ukot kahtelee ja naiset, jos katsotte tonne, niin katsotaan nyt sitten miten se ääni nyt sitten jatkuuko vai ei, mutta mullahan majoitus on siellä Hetassa tiedossa ja se vain, että kun tämmöstä rapiaa pakkasta pitää, niin laakerit käy kuivina. Katsotaan mitä se antaa latausvirtaa nyt. Et näkyykö se siinä sitten mitenkään tuo. Vaikuttaako se siihen tuo ulina? Pannaan mittari paikalleen ja temperatuurimittari täällä on 20. No nyt se on moottorilämpö vaikuttanut, niin se näytti 20 ja niinhän se kyllä lupasi ennusteessakin. Että katsotaan mitä tää näyttää. Vaikuttaako se tähän ja kokeillaan nostaa kierroksia. Ei oo kunnon kontaktia, kyllä se antaisi sen 14 ja se, no niin, sieltä tulee. Joo, ei se ainakaan tuolleen. Tuossa ei sitä huomaa, mutta jatketaan nyt sitten pelloa. Piti laittaa tuo parempi tuliliivikin päälle. Tai siis mä kytken ton paremman tuliliivin päälle, kun pelkkä tää liivimallin liivi ei oikein lämmitä enää näissä temperatuureissa. Rekkaliikenne täällä on kova, niin kuin olette telkkaristakin nähnyt, kun ne ajelee ojaa pitkin tuolla pitkiä poikin ojia. Mut jatketaan. Pysy kanavalla, niin näet miten tässä käy. Big Block kouluajo 652 menossa ja kolari on semmonen, siis kolari paikkakunnalle tai kylälle on matkaa noin 27,4 kilometriä ja tähän vaan pysähyin katsomaan, kun aika kylmän näköinen jäänyt pelti kiinni, ei kun siis auki tietenkin. Uuninpelti jäänyt auki, niin on sitten sillä niin kylmän näköinen. Joo, ei kun tosissaan niin jäin tohon kuulostelemaan, että taas se ääni, mystinen ääni alkoi kuulumaan ja se ei ole enää niin kauhean voimakas, mutta kuitenkin niin onkohan se nyt sitten vesipumpun laakeri vai mikä, mutta niin siinä ei kierrokset vaikuta. Se on kumma juttu, kun moottorin sammuttaa alamäessä, niin se silti kuuluu. Eli nyt epäilys johtuu, tai epäilen, että se on nyt etupyörän laakeri. Voisiko olla? En tiedä, että niin. Katsotaan sitä nyt seuraavaksi tässä. Mutta tosiaan niin mä epäilin jossain vaiheessa Kiinan ropelipoltintakin, koska sehän ylikessussa alkoi pitää se pakkasella ulinaa ja mä epäilin, että se on bensapumppu, kun kuuluu semmonen ulina sieltä, mutta vaikka sitten tässä sammuttaa valot
ajaessa, niin se ääni jatkuu silti. Että aivan mystinen homma on, että mistä nyt tuo ääni aiheutuu, mutta niin tässä näkyy tämän hetken nastatilanne 308 takana Big Blockia, ihan samanlainen kuin Ylikessussa aikoinaan, sille yli 30 000. Taisi olla 32 000 rapiat, mitä mä sillä pääsin. Tietysti kaasukädestähän se johtuu hyvin pitkälti. Joo, ja 344 löytyy täältä eestä, että tämän verran tässä on, ja kun tää on 21 tuumainen, niin totta kai sillä niitä nastoja siihen tulee. Että oisko se etupyörän laakeri sitten kuitenkin, vaikea sanoa, mutta ajetaan nyt niin kauaksi kuin Herra tahtoo ja mietitään sitten, mutta ei se kyllä ropelipoltin oo. Eikä se ole vesipumpun laakeri, ei se ole vaihelaatikon laakeri, että aivan ihme homma. Mutta niin kuin näkyy, niin tai sitten se on käyttäjävirhe. Eli käyttäjä ei ole ajanut riittävästi, eli käytön puute. Pitää katsoa peiliin, mennään lähimpään WC-tilaan ja katsoa peiliin. Mutta kouluajo on kyseessä, niin kuin näkyy, siinähän on kouluajon tunnuskin, tai siis koulupyörän, jotta muut tiellä liikkujat osaavat varoa kouluajajaa, niin sen takia siinä on tommonen oranssi. Niin kuin tiedätte, ne vinkatkin, puolustusvoimien harjoituslentokoneet, niin ne on oranssit siivenpäät siinä ja nokka ja pyristö. Just sillä, että muut ilmassa liikkujat tietää varoa. Kukaan ei voi tietää, mitä se tekee. Vähän sama homma mullakin, että kukaan ei voi tietää, mitä mä teen tiellä niin kuin etukäteen. Niin siksi mulla täytyy olla tommonen varoitusjuttu, että muut tiellä liikkujat osaa varoa. No niin, jatketaanpa nyt sinne kolariin, jos Herra tahtoo, ja sitten siitä vielä sinne Muonioon jahettaa. Katsotaan miten käy. No niin. Tuttu huoltamo taas tässä näin, ja pakkastakin on yhtä tutusti, eli 23. Se on kirinnyt koko ajan tuossa noin, ja yksi ulkolainen täti, tai nainenhan se oli, sanoi siellä kolarin seolla, ei kun nestehuoltamolla, kun mun piti mennä laittaa sitten sähkösukat jalkaan viimein siellä, että 25 on lukema. Että niin tämmöstä. Ja kieltämättä täytyy sanoa, että niin hyvä on tämä uutuus, ihan uusi iskemättömät kelekkakengät Huopavuorella ja alumiinikuorella, niin ei vaan alkanut tarkenee varpaat, niin mä tajuan kumma juttu, että pakko olla, että se kirii se pakkanen, ja niin kun se oli aamulla vain se semmonen 16-18 ja tälleen, niin niinhän se oli kirinyt. Joo, mutta hyviäkin uutisia. Eli ääni, tai se äänen alkuperäislähde, niin se löytyi, selvisi. Eli sehän olikin tuo nopeusmittarin vaijeri, ja oli niin hankala paikallistaa, mutta viimein sen tajusin, että sehän on vaijerin yläpää, ei alapää. Alapäitä mulla on pakkasella mennytkin, ja se on muoviosa, niin kuin se pyörittäjä, niin kuin tiedätte. Mutta se tässä ihmetyttää, että niin, miten se niin tuo, vaikka mä syksyllä sen on öljynyt aseöljyllä, ensisoili on muuten paras siihen näin pakkasella varsinkin, niin vaseliinia sillä ei ole yhtään eikä saakkaan olla. Pikkasen siellä alapään pyörittäjässä on, mutta sekin on notkeeta, niin ei miten niin vaikka se vaijeri on öljytty aseöljyllä, niin siellä vaan nyt joku säie tai kaksi on niin kuin törröttää, ja eihän se lämpöisellä kelillä antaisi minkäänlaista merkkejä itsestään, siis se vaijeri. Mutta nyt kun on pakkanen näin, niin sehän oikein kaikuu ja korostuu se ääni tuolla noin, että se varmasti niin kuin nyt oikein niin kuin kuuluu lujaa. Se oli aika raaka ääni, ja niin kävi jo vähän niin kuin mielessä, että pitäisikö kääntyä. Mutta en kääntynyt, siis niin kuin matkan suhteen, mutta olen kääntynyt niin kuin. No niin, ja virallisesti 28,5 astetta pakkasta Enontekiön lentoasemalla. Että näin.
Niin. En ois uskonut, kun 2-3 minä veikkasin, mutta näin, se oli vain uskottavaa. Mutta kiva, kun oot pysynyt kanavalla. Moi moi. No niin, että siinä kuulitte, että itse en keksinyt niitä lukemia, kun miehän meinasi, että 23 täällä on vaan, mutta 28,5. Että rapiat on tämmönen. Rapiakeli. Harjoitusajokeli. Harjoituspyörä näkyy tuolla. Talvimatkamoottori pyöräilyn harjoituspyörä Honda XL600V 96. Jatketaanpa matkaa. Lähtiköhän Bristoliin tämä kone? Joo, tuolla ainakin luki, että Bristoli jossain vaiheessa. Sinne läks. Ja tänään ei kuulemma tullut kuin 2 konetta vai joku 400. Että tämmönen tappaus. Miepä jatkan nyt sinne Hetan suuntaan ja sitten yöpuulle.